Joo, sori kun en oo tehnyt videoita pitkään aikaa. Mä oon ollut kipeä ja en oo nyt vaan jaksanut, koska joo, en oo kun mä oon nyt ollut kipeä ja silleen ollut harkkoja, niin en oo kerennyt ja ei mulla lähtenyt nyt sarja Sämi ylimmälle. Tuomas tulee ehkä pelaamaan se tumee. Ihan kohta tulee pelaamaan yhden pelin. Tästä tulee sarja, eli mä pelaan ehkä tän nyt 4-5, jos kerkeen. Riippuu kerkeenkö. Mä katon tän jälkeen paljon mulla on puhelin auki. Siis joo, mä kuvan tätä illalla. Miten mulla on botteja 40 kyllä? Mä oon pelannut siis 2 taas hyvää rähäpalloa mun tiimestä, jottakin randomitten kanssa. Niin monet randomit on vaan pysynyt paikallaan, niin ärsyttävää. Mitä? Toi Griff hittaa sen toi botti Griff hittas yhdellä, meillä on 4000 sen superilla. Me tultiin 4. Nää mun tiimessä on paskoja. Mä pelaan vielä yhden, kun et se tuu vielä. Mun tiimessä on ihan paskoja kuin heti. No mitä sä siinä oikein hymyä ja naurat? Enkö tykkää ikinä häviä spotteja? Nyt on mitä? Nyt on tässä mun tiimessä tossa vähän parempia kuin viimeksi. Eikö tai siis tossa äskeisessä peissä. Ne kuoli jollekin hänkille. Paljon toi Kentsikin hittaa. Ja botit hittaa ihan saakelisti. Aika ihmeellistä, että mä oon vähän väsynyt, koska mä kuvan tätä illalla. Kello on nyt melkein 10:30. Tuolla ne on. Itse. Taas, niin se tuli just. Joo. Mitä? No niin, kiitos. No tuutko sä? Joo, tässä on muuten mun skinit. Samille. Otitte Finks. Osakkas pelasi. No, tarvii se vähän. Jokainen tyyppi tarvii vähän taitoa. Häh? Joo. Mä pelaan, tää on nyt osa 1. Tästä tulee ehkä 3-2. Ei 3. Ellei jopa 4 ehkä. Ja meidän tiimi on kämppää puskassa. Xboxissa aika kyllä. Itse tuokin ampunut. Tuo Krovi. Mitä?
Joo vitsi toi Krovi on ihan hullu. Tää meidän tiimiäkin kämppää puskassa. Ei jaksa. Miten se Shelly on mukaan tuossa alueella? Mitä? Hä? Kiitos, alkaa se. Mitä tää meidän tiimiläinen tekee? Onneksi Tuomas vei pois, kun se olisi tullut. Nyt toivottavasti vähän parempi randomi, ei toteen mitään. Nyt on no niin. Alienseen pelaa. Ei oikeesti läppä. Ja täällä on joku vitsin kentsi kamehaa. Ja jää loppuun. Ei. Menkö joku sen mun nylkkiä luo, että mä sais... Joo, mitä? Et sä tänne asti yöt? Mitä? Miksi nää targettaa? Pisko kukkaa siinä mun nylkinkään luona, se on vaan mastormis. Joo, ja toikin vaan kämppää. Vitsi kun mä saan mun nylkkiäkään takaisin. Mä saan mun nylkkiä takaisin, niin en mä voi pärjätä. Kiitos tuo Finksin superi. Miksi nää on niitä yhtiä? Miksi ne ei mene tuohon nylkille ikinä? No ei voi ampua noita muita. Vitsi. Hyvä, että tää sulkee tunnu. Haluatteko tietää missä mä asun? Mä asun Saksassa. En oikeesti, mä asun Suomessa. Ei kun en mä asu Suomessa. Mä asun Japanissa. En oikeesti, mä asun Kanadassa. En oikeesti, mä asun oikeesti Suomessa, mä vannon. Häh? Mä asun Rovaniemellä. Mä asun tuolla Boulevardin kadulla. Se on kyllä monopolista. Mikä se oli? Bolivardi. Ei kun Boulevardi. Sori. Men siihen nylkille. Mä en osaa pelata. Nyt. Nylkki. Ossit. Mä ja se jää kolmoseksi. Se on hyvä.
Se vansotta se toinen angelo, on ton toisen angelo. Hyi vittu. Yes. Hit. Meikä siihen nylkille. Noin. Yes, yes, yes. Mene nyt siihen. En mä tiedä. Yes. Joo, se heittää 11 tonnia toi angelo. Jes, kakkoseksi. Naps, naps, naps. Vai mä käyn nyt kattoo paljon mulla aikaa. Tai siis moneen. Ja paljon. Okei, mulla on melkein 11 asti. Bravely. Bravely. Poketeis. Mä asun Kiinassa. En oikeesti. Mä oon Temun työntekijä. Mä asun Kuopion lähellä. Eli tuolla Iisalmessa. Eiku anteeksi, Kalajoella. Eiku anteeksi. Se oli tuolla... mikä se paikan nimi on? Mä en muista se oma paikkunta. Ai niin. Se hevosen kenkä. Ei se oo se. Toi. Tuurin kyläkauppa. Mä asuin siinä kaupassa. Eiku anteeksi. Mä asun tiikerihäkissä. Jos mä nauran, niin se ei tarkoita sitä, että mä valehtelen. Se tarkoittaa, että mä puhun totta. Mä puhuin totta. En oo lähelläkään kuolla. Mikä sen... Easter-egg. Juoksee! Kävele, konttaa, lyömi. Mitä sä teet, Edgar? Näin. Taktista puuhaa. Joo, sä oot very smart bitch. Tapas. Hyvä, Edgar, sä teit jotain. Oh shit. Mä saan super, mä saan ne äly. Ne ei tiedä, että mä oon tää. Ai että, kakkoseksi. Ai että, Tuomas kuolee, vitsin botti. Jes, 4-1. Mä lopetan nyt, nähdään ihan juuri gate. Eiku anteeksi, ette te oo. Sori. Oho, hei nyt tää meni kyllä pilalle. Vitsi, joo heippa. Joo, morjesta, mä tulin nyt takaisin. Joten mä oon pelannut Tuomaksen kanssa tästä. Mä oon saatu pari ränkkiä eteenpäin, joten mennään peliin. Ei, mun ei ois pitänyt Yes.
Siinä se on 102. Mä katson sit tällä hetkellä video, niin älkää miettikö, että jos kuuluu vähän ääntä. Parkkeera auto tähän. Se on aivan hyvä. Santa habibi, pretty for a Lamborghini. All three Okei, hei. pretty. No niin, nyt lähtee. Tuonos pelloa, älkää eti sitä videoa. Me äsken voitettiin. Voitettaisikohan nyt? Hoja! Yes. Lähtee karkuun lähtee. Vitsi kun tää tulee, tääkin lukku täältä. Jos pitää alkaa kuvaa heti hävitä. Tää on teidän vika. Joo, hävitty. Joo, mä opetan hetkeksi kuvaamisen. Joo, tää video loppuu nyt tähän, koska tuli ihan hirveen huono mappi tähän selkkaukseen. Tämmönen mappi tuli. Niin en mä pelaa tässä, että häviä, niin tähän seuraavassa videossa. Miksi sä ei lopettanut?